Ja silloin siellä palokohteessa ei ole happea. Ja se... Ne on ollut varmaan aika hämmästyneitä. Mä oon ehkä yksi viimeisiä ihmisiä, niin on, vaikka mun lähipiiri on ajatellut, että osallistuisi tällaisille kursseille. Nokka vielä. Kyllä nyt te voitte ainoastaan hallita itseään. Mutta kuinka moni harjoittelee joka päivä? Eli heti sodan syttymisen jälkeen niin meillä kyllä puhelimet on pirissyt ja sähköposti on laulanut. Ja ihmiset kysyy, alussa se oli, kysyttiin ihan semmoisia täsmäkysymyksiä, että missä on minun läheisin väestönsuoja tai mitä sinne pitää ottaa mukaan ja mitä minä voin tehdä, miten minä voin varautua. Ja sitten oli tämä, että miten minä voin osallistua tähän maanpuolustustoimintaan. Niin niihin kysymyksiin sitten ollaan pyritty vastaamaan. Ja meiltä toki toivottiin sitten lisää koulutusta siinä vaiheessa. Aina meidän kamina, sitten aina avata oikealle puolelle halot ja sitten tuohon tulee vesipiste, se on nyt tuolla ulkona. Sitten yöksytetään. Ja mä oon tuvan vanhin.